Niin. Joo, sitä laittaa vammaa niitä aikoja, kun alettaa opiskelemaan etänä. Uudun tietokoneen käyn haastamassa tuossa viimeistään maanantaina ja tälleen. Se on maksusittomuksen edunvalvojalta siihen ja tälleen. Ergonomiksi olisi tarkoitus opiskella itsensä toinen ammatti. Pidetään tähän kiinteistönhoitajan rinnalle. Ja sopii eväitä samalla tuohon yrittäjyyteen. Joo. Mutta palata pitutti iäreen ja tälle pikku morjens.